Mä tarvii vielä iron bootsit. Sitten mä voin lähteä seikkailemaan. Ja itse asiassa, kun mullahan on nyt toi jouskari, niin mä voisin yrittää saada aikaan jotain nuolia. Sitten mulla olisi keino tappaa kaikki skeletonit. Mulla itse asiassa on pari nuolta täällä. Mut se on oikeesti on sit kirjaimellisesti vaan pari. Tartteis kyllä enemmän. Ei mulla mitään höyheniä. Ei. Mun käsittääkseni mä tartteisin kyllä höyheniä. Jo tikkui höyheniä ja flinttejä ois ollut. Tarvitsi. No, sille ei sit voi mitään. Miten nuo tuon... Oho, oli mulla 9 arrovia. No sillä saattaa ehkä saada jopa tapettua jonkun. Jos hyvin käy. Ei kun Goldust menee kyllä. Modkamoihin. Samoin noi ja toi. Ja tota noin niin... Nää menee tänne. Nää menee tänne. Ja minkä takia mä laitoin ne ironingotit pois, kun mun piti tehdä bootsit niistä? Vittu, mä oon hölmöpää. Tintantantantallallei. Ei vieläkään. Näin. Noni. Ja sit mä tarvii vissiin... Eiku oho, mulla oli tätä jo. Ja mulla oli vaikka kui paljon tikkuja. Mitä he... Mä oon sokemaan. Samaan aikaan sokee ja vammane. Ei jumalauta. Ei vittu tätä elämää. Mut joo. Tehdään nyt tästä uusi pikkakse. Ja uusi miekka. Noin. Ja sitten... Sitten mennään kaivamaan. Jee. Meillä oli viimeksi yksi paikka täällä, mihin me ei menty, koska siellä oli ikävä skeleton. Ui saatana. Vittuun siitä. Mä en oo kiinnostunut tuttavuuden tekemisestä. Huhhuh. Jaha, terve skeleton. Sori, mut mä en kusettanut, kun mä sanoin, että mä en halua tehdä tuttavuutta. Joten... Tota noin. Mitenköhän mun pitäisi toimia, että mä välttyisin tekemättä ei toivottua tuttavuutta sun kanssas. Mikäs tää on? Ei näköjään mitään, mikä auttaisi mua. Jos mä koitan vaan rushata sun ohi. Et sä varmaan muhu osut. Kyllä sä muhu osut. Ei sais koskaan aliarvioida vihollistaan. Hyi. Juostaan tästä. Ai. Vittu. Suoja! Dun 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 d
Pitäisi tehdä noin useamminkin. Okei. Okay.
terveydeksi. Keräämään lootit. Naps. Hetkinen, mikäs? Onks toi timantti? Onks toi timantti? Onks multa oikeesti jäänyt huomaamatta timantti? Ei se voi olla timantti. Käydään kumminkin katsomassa. Osu veteen. Hui saamari. Toi yksi zombi oli muuten vähän pirun pelottavan näköinen. Mitä sä pyörisit äsken ympyrää? Miksi teit niin? Oletko hölmöpää? Oikea zombinaivo. Siis kyllä toi vaan mun mielestä näyttää tosi paljon timantilta. Niinku ihan hämäävän paljon. Sanotaan näin, että jos se ei oo timantti, niin sit mä oon hyvin, hyvin pettynyt. Ei se kyllä oo timantti, ei se oo timantti. Mitä se on? Hopeaa vai? Jep, se oli hopeaa. No. On se silti kai ihan ok. Nyt mennään katsomaan tänne. Mitä täällä oli? Johtaaks toi sinne? Ei, toi on vaan joku, minkä mä kaipaan. Vai johtaaks tää kuitenkin? Tää ei johtaa sinne. Eiks mä kaivannut sinne läpi tuolta? Lensiks lepakka äsken laavaan? Hölmöpää. Eiks mulla oo yhtään soihtuja? Nyt on. Täällä on aika paljon tota herrasväkeä. Näin kauniisti sanottuna. Nam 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 nam. No, mä yritin räjäyttää sen creeperin. No niin.